60. Tosin mulla oli pedolla ohjaus ja myöhässä, mutta... Teikö se sellillä noin? Hyvä. Vähän perkele. Kakkurainen mun pelastus. Se on mun pelastava enkeli. Mä luulin, että se antoi alta. Se kontakti tuolta tuomilta. Ei se ole. Eikä ollut. Mä yritin olla topakkana. Hyvä peikka. Se oli ihan hieno pätö vetää. Ihan hieno. Joo.